Nuorilla Afrikassa viidakossa häntä juhlittiin. Padassa porisi banaani, karamiilokki ja hevirokkia soitettiin. Nami nami, padassani on hyvä maku, mutta tärkein muu. Mestari kokki halusi tarjota vain parasta, mitä tiedettiin. Oli resepti 5000 vuotta vanha ja se taikajauheella maustettiin. Taikajauhetta vaalean sinistä, kohta alkaa silmissä pilistä. Suuren vuoren muurahaiskarhu, joka maisti jaisia. Kärkkyi, oli ruoka tulista, tuli savua korvista. Ja kärsäkin jäykistyi. Ota suntsi kuppi, hyvä pantsi nuppi, tuo pootaan aivan kurkoon. Suuren vuoren. Ota nokoset karvavarvas, me laitetaan niiden pyörimään!